Normaalia on se, kun sä et erotu joukosta. Eli siis sä et saa tehdä mitään erilaista kuin muut. Muuten sä oot outo ja sinua pitää halveksua ja pitää huonompana ihmisenä. Olen aina lapsesta asti ollut tosi erilainen. Niin olen sitten siitä saanut kuulla ikätovereilta, että on aina kiusattu koulussa ja niin poispäin. Että no yksinkertaisesti erilaisuutta ei hyväksytä, että se on niinku semmoinen tabu, että sun pitää olla niin kuin muutkin. Voisi sanoa, että olen ainoalaatuani, että niin kuin täällä ei sillä tavalla ole kauheasti niitä erilaisia ihmisiä. Että se mun pieni kaveriporukka tietenkin, niin siinä ollaan sitten tosi samanhenkisiä. Että siitä olen löytänyt ne minun sielun kumppanini, ollaan niin samanhenkisiä. Ja sitten ollaan oltu aina vähän niin kuin erilaisia kuin muut. No siis, kuten sanoin, on tosiaan ollut tällainen erilainen ihan siitä asti, kun jaksan muistaa. Eli ihan pikkulapsesta asti. Silloin tietenkin ei sitä osannut välittää, että sitä vaan teki, mistä itse tykkäsi. Mutta sitten kun menin yläasteelle, niin siellä tuli kauhea paine siitä, että apua, nyt täytyy kyllä niin kuin muuttaa itseään, että ei voi olla erilainen, että pitää yrittää olla niin kuin muut. Niin siitä nyt ei se ole tietenkään mitään hyvää, että oli henkisesti täyttä tuskaa. Mutta sitten kun pääsi yläasteelta, niin alkoi tajuamaan. Se vaan tuli jotenkin se tajuaminen, että nyt riittää, että ei sun tarvitse esittää. Että sä voit olla sellainen, kun sä itse haluat. Että täällä nyt ei ole kovin paljon seksuaalivähemmistöjä. Tai ainakaan sellaisia, mitkä on avoimesti. Että mistä sitä koskaan tietää, kuinka monia niitä on, että jos ne on kaapissa. Joka on tosi valitettavaa. Mutta että niin kuin niitä ihmisiä, ketä tunnen. Ja tää on pikkukylä, täällä tuntee ja tietää niin kuin kaikki on lapsesta asti tiennyt. Niin ei ole kovin paljon seksuaalivähemmistöjä eikä sukupuolivähemmistöjä. Toki tietyt asiat täällä on hyvin, täällä on ilmainen koulutus ja niin poispäin, mutta että niin kuin tällaisia, miksi sitä nyt kutsutaan? No siis ylipäätään niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä ja niin kuin ihmisten erilaisuutta ja ihmisten variaatioita, niin niitä ei niin kuin noteerata täällä. Että just nytkin taisteltiin siitä samaa sukupuolta olevien avioliitosta, saatiin sen läpi, mutta saa nähdä, miten siinäkin nyt käy sitten lopulta. Sillä kun aloin olemaan tällainen, niin olen kyllä sokeerannut tätä kylää ihan kiitettävästi. Ja että se on sitten sen kautta loppunutkin se NS-syrjintä. Että niin kun silloinkin kun vielä pääsin yläasteelta ja sitten aloin ajattelemaan silleen, että nyt saa riittää. Että jos minä haluan jotain tehdä, niin minä teen sen, koska mulle tulee siitä itselle hyvä mieli. Niin sitten sitä kautta niin kun on se. No vaikka nyt esimerkiksi kylillä huutelu, että joskus pari vuotta sitten saatoin vielä kuulla, kun joku ajaa autolla ohi, sieltä kuuluu, että homo, niin sitten semmoinen on niin kuin loppunut. Että ihmiset ei enää saa kiinnittää siihen huomiota. Ei ne enää katso mua silleen pyörein silmin, että se on niin kuin tullut niille normaaliksi asiaksi. Että pitää vaan altistaa ne ihmiset sille erilaisuudelle, niin sitten siitä lopulta se ei ole enää sitä erilaisuutta. Olen Vili, 19-vuotias, kotoisin Ivalosta.